vocal. A gun would be nice. Mihin nyt katotaan? Herra Jumala. On tosi kiva istua kyydis. Mitä? Mä luulin, että se oli push. Harvinaisen kunnossa vittu. Joo joo, ei jätän huomattu. Älä jaksa. Ota siitä vähän takaisin. Soluttaudun tänne näiden mähinä. Oh shit. Voi vittuu. Ja sieltä ne juoksee perässä. Niin on niinku selkeästi tehtävä. Jätkää. Niin on! Homo. Run my boy! Oh shit! Vittu kolme äijää ampuu sua sotaan. Moro. Oh no! Dead in 3, 2, 1. Vittu! Tunne on ampunut paljon. Sä oot oikeesti juu. Niin oikein panoksii. Sillä oli miina muuta. Ja juossu satella, kun oot mapin toiselta puolelta tappu karkuu. Moro. Mit? Toi tuli okay. Jahui. Jahui. Sä käy tänä vittuilemassa porukalle. Ei hiiliä. Nice. Ei armori. Nice. Dead Silence on aika kova. Jep. Se devil. Juokse poika. Get out my boy. Jump and hop really. Oh. Oh. Tulee vittu ohi mennä yks kerrallaan käy napsimassa sattu. Sniper! Ei vittu taas! Vittu! Ei! Go my boy! Go my boy! Hiilaa! Hiilaa joutu! No kun ei oo tilaa! No mitä sulla mukaan on siellä? No mulla on 2 Dead Silencea, 4 granaattia. Damn! Äh?
Ei ihan vahingos. Siis silloin se oikeesti hätä, mut sit kun pitäis oikeesti lähteä, sit tiputetaan skopeen ja maali jäädään autolla. Jäädään tähän ja katsotaan kuinka kauan kestää, et meitä ammutaan. No kaikki on vittu kyyssä ajassa! Mä tallennan sun. Mä tallennan. Kyynis, mut vittu. Oi jumalauta, vittu et menee joo pataan. Menee kyllä ihan... Joo. Ei vittu, ei. Missä vittu se oli? Vittu MX9 on vitun kova tee, Manu. Vittu päähän 100 hitmarkeria, Kordaitti vittu tiputti saman tien. Siinä maahan missä painitaan. Joo, voi kelee. Lisää porukkaa vaan tänne varmasti kuulee mitä tässä pelissä ympärillä tapahtuu. Joo joo, Ronni on taas pelaamassa toisten käyttäjille kun myy oman play. Mitäs sinä vittu läski läppäsiin? Ne tulee Teemu. Niin tulee. Osuttu siihen yhteen armoiden pois. Perpa nyt vittu kiinni! Meikä ampuu joku, meikä ampuu. Joo, no vittu ei tässä kuule mitään vittu, kun saatana kaikki mölisee taas. No hei, emme ole hiljaa. Ai vittu! Joo. Missä sä kuoli tiedä? Ronni ottaa kaiken aina tosissa. Siellä vittu sataamassa. Pidä nyt vittu lättys kiinni, täytyykö tässä ei oikeesti kuule mitään. Niin siis vittu... Lelelelelele. Manu, mie enää luota yhtään mihinkään mitä siellä sanot. Se joo, kuulet aina äänetkiin päin. Kato sitä joo. Sensoria! Koi. No vittu joo sitten joo, mut vittu että... kun ei täällä kuule mitään, saatana! No vittu jätkä huutaa kaikista kovimpaa, mikä homma? Niin, mut te ootte aina itse, että olkaa hiljaa, ettei kuule mitään. Sitten kun teille sanoo, niin vittu ei oo kukaan olla hiljaa. Joo, vittu se on kuollaan, tää menee nyt ihan niin. No niin, mä en kuule vittu yhtään mitään, mä kuulin äskenkin askeleet ja sitten taas kaikki arkipäärät. Vittu, etkä mitään, sä siihen huuot saatana koko ajan! Mä oon käynyt sitä tässä vittu huisaa vittu. Elää keuhkoon, ilma pillaantuu. Ai ket. Tuo on vittu hiljaa silloin kun te sanotte. Vittu meikä lähti ainakin vittuun, se on moro. Ei harvemmin, mä näkyy meidän peleen. Se tulee! Tästä tulee mielenkiintoista. Ai jaa vittu. Nyt tossa ois ollu sentään Maddoxi, ee. Siis oikeestaan vasta sitten tulee vastaan KN tai Paladin, niin alkaa kiukuttaa. No joo. Paladini varsinkin. Täällä ois ollu Hesinko. Täällä ois ollu boksi! Hili ei. Näyttäis vähän huonolta. Älä vitussa! Eikä ees combat knifeä. Mulla on naatti! Eikä on matka eikä minkään saa. Mini! Toi voi olla hyödyllinen. Come on, come on, come on. Come on. Ei oo todellista.
Ei saatana. Your demise is imminent. To be honest, I didn't see that one coming at all. Mitä vittua jos tapahtuu? Ei vittu, tästä mä en pääse yli vittu itse. Alhaalla on vitusti mähimäki. Ja sitten kun mulla on se mummaa, niin pääty. Come here, motherfuckers! Ai jumalauta! Vittu, et menee vitusti motivaatio elämään. Vähän nolo. No nii! Sun piti kuolla eikä tappaa kaikki. En minä voi sille mitään, nää on ihan paskoja. Kyllä mä kerkesin ampuu 3 kutiin tosta vitun saukista ja mä kuolin. Mähi! Vittu mikä mulkku. Ja sit se vitun naatti pomppas helvettiin. Tallentaa vittu. Siellä on jatka oikealle. Ei jumalauta. Vittu, tää vois lopettaa tän lagaamisen. Juu, mä kuolen näille vitu zombeille. Tää. Semmonen. Joo. Herve yläpuolella takaa. Ei! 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 Well, that was something. Vittu niin syönyt, kun ei saanut suttua. Just help. Ei, älä me mene! Älä me mene! Älä me mene! Come on! Kuinka katsoi sen? Ai! Ai ai ai! Au! Sattuu! Nekin varmaan haluu sen laatikon. Toi on downissa. Ai vaaksi silleen, että mä en vittu saa sitä! Äu! Se heitti aika helvetin tarkasti sen. Siellä on kaksi sun vasemmalla puolella. Nop. Te olette vähän kusessa nyt, pojat. Ei olla. Sain edes, tuli alas, alas. Okay. Toinen on lovi kans. Se on lovi. Lovi. Joo, kolme vastaan yksi vittu. Nyt on reilut bileet. Tää on vasemmalla. Ja oikealla. Älä jaksa. Fuck you guys!
Mitä ne olivat paskoja? Mitä vittu? Mitä vittu kova? Helepot pois. Kato, oli hyvä pelastus eka multa, sit sun tuhoiti homman kotiin. Hilja. Mullekaan ei ole yhtään. Well, hate to break it to you. Ow! I'll see you in hell, motherfucker! I don't. Ai, mulla on tämmönen. Kolme traumakikkiä, mitä? Mistä? Huh? Kuka mä ampin sitä? En mä tiedä, tosta... Shit! Mä jouduin sen kyytiin hetkeksi. Ei ollut kivaa. Ei! Ei! Mä oon se kyydis! Suttu! Apua! Ei! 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 Et jyrää! Shit! Nice! Nice! Hacky, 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 hacky! I got you! Olisiko Sivu voinut syntappi käyttää ihan vittuun tässä keilahallista? Ei muuten huono video. Joo, en mä kyllä enää tonne mene. Hyväks. Oliks tää toinenkin? Onks tää... Täällä on Sivu vaannut siihen! Okei, mennään taas. Tää ei käänny noin, okei. Älkää kehatko ampua! Sattuu toppone. Yritän vaan kattoo meidän selkäpuolelle. Selästä tulee. Sain. Nice! Mihin sinne tapoin? Toinen oli tuolla oikealla ylhäällä ja toinen vasemmalla. Go die now. Thank you. You motherfucker. Ei lisää. Hyppäsin. Safe zone. Anteeks? Kun sä ammutit mesmaineet. I'm sorry, what? Sorry, man. Oh.